No niin, Riku, terveiset täältä Minecraft-maailmasta tästä. Mennään kattoo mitä uutta on tullut. Tässä vasemmalla näkyy tää Castle Town. Tästä menee portaat ylös. Menee. Täällä on kans linnan pihaa. Ja sitten mennään tonne alalinnan pihalle. Mennään taas nää portaat tästä alas. Sitten tässä on, tänne tulee joku huone linnaa. Sitten tähän tulee linnan pihaa. Sitten tähän tonne tulee linnaa. Ja tuolla on se hautausmaa. Jatketaan. Ja tässä mä sanoin siitä Atom Citystä ja siitä raiteista. Niin tästä lähtee tunneli sinne rautatiepätkälle. Tähän tulee se rautatie. Tähän tulee vielä hieno tämmönen rautatietunneli. Täältä päästään Atom Cityin. Niin kuin tossa lukeekin Atom City. Fallouttien juttuja. Sitten tonne tulee niinku Vault 1B. 1B, 2 kirjain yhdistelmiä. En muista onko mä puhunut sulle mut. Ja sit tää on AA ja toi on B. Ja sitten täällä on enchanttihuone. Ja sitten mennään vielä kattoo viimeinen lisäys. Täältä noustaan ylös. Atom City ja Railwayn UG City. Ja täällä, nyt ollaan taas täällä bunkkerilla. Se on moro.